Ei saa tänään. Minä pakkaan vielä. Mehän mennään vain sinne. Niin, sinne tarvitaan kaikenlaista. Haista paskat. Puimaan, puimaan. Pulikoimaan. Muista laittaa voidetta. En tykkää siitä. Se haisee niin paskalta. Anna suon. Ei laiteta. Selvää. Kobra. Hieno merihe. Kiitos. Niin säkin. Minä en tarvitse rengasta. Olen itsestään rengas. Tällainen kulmaha. Tuntuuko vesi varmasti, kun siihen vähän tottuu? On täällä muitakin. Antakaa. Anteeksi. Vaara ohi. Au. Laitan nyt voidetta. Pontso. Laitan. Kuka tahtoo pelata? Minä tahdon. Muistathan voidella itsesi. Joo. Helpottaa. Merihirviö. Hei! Missä tuossa Pontso on? Miksi te tuijotatte? Vittu. Katsos tuonne. Eikä ole. Sinun Oi! Ihana nainen. Au! voi tossukarva poltit itsesi. Se stalkki voisi auttaa. Paska ajatus. Pysy. Nyt onkin nahka nurin päin. Nurin? Nyt. Sittenhän olen kuin serkkuni punan viskapontsa. Au! Hieno auringonlasku.